No niin, Maaseudun tulevaisuuden ravistudioon ihan viimeistä viedään. Me ollaan Kari Lähdekorven kanssa kolmatta päivää tässä lauteilla ravikansaa pysäytelty. Ja nyt me saamme haastatteluun Jukka Niskasen, Suomen Hippoksen kilpailutoimenjohtajan. Tervehdys. Terve, terve. Miltäs nämä kuninkuusravit täällä Turussa on näyttänyt? No ihan yhtä mahtavilta kuin kunkkarit aina, että tämä on jotain niin käsittämätöntä, että meidän lajissa on tämmöinen tapahtuma, että eilenkin yli 21 000 ihmistä ja on tämä vaan niin hieno perinne. Vieläkö ensimmäisen päivän jälkeen tyytyväinen noihin valintoihin? Joo, mä en tänä vuonna ollut valinnoissa mukana, mutta tässä takapiruna varmaan oli. No joo, Ilkan kanssa katsottiin niitä tilastoja kyllä etukäteen. Sä sanoit, että toi mukaan ja toi mukaan, älä yritä. Joo, kyllä totta kai niitä on mukava spekuloida ja se on niin iso asia ja niille varsinkin osallistujille, että se kuka pääsee viimeisenä mukaan ja kuka ekana karsiutuu, niin se on hirmu iso juttu, se ei ole mikään pieni asia. Se on ihan totta. No kerrataanko tähän kohtaan nyt vielä kertaalleen se, että mitkä ne on ne kuninkuusravien valintaperusteet? No joo, toi on ihan mielenkiintoinen kysymys, että taas tänä vuonna jälleen kerran heräsi se kysymys, että pitäisikö niitä jotenkin kehittää, pitäisikö niitä jotenkin muuttaa. Että nehän perustuu ihan suurkilpailukarsintaperusteisiin, jotka taitaa olla joku pari 30 vuotta vanhat, että ei niitä ole niin kuin silleen mietitty. Toki tämä konsepti on niin toimiva, että pitää kaikissa muutoksissa olla varovainen, mutta että varsinkin niille, ketkä tähtää siihen kilpailuun, niin se on niin kuin tavattoman vaikea, kun ei voi tietää varmaksi, että millä näytöillä pääsee ja millä ei. Et se on niin kuin, mutta että toisaalta sitten taas se raati, mikä sen valinnan lopulta tekee, niin siellä on asiantuntijat ja ne käydään perusteellisesti läpi, että kyllä siellä niin kuin oikeudenmukainen ratkaisu pyritään saamaan. Mutta mun mielestä olisi hyvä käydä sitä keskustelua, että voisiko niitä jotenkin kehittää, niitä valintaperusteita. No nyt voidaan aloittaa se. Nimittäin eikö se olisi paljon yksinkertaisempaa niin, että olisi ne selvät kriteerit ja siitä saa rankingit ja sitten on ne 12 parasta, mitkä on mukana, niin ei tarvitsisi siitä haukkua ketään, että saakeli nuja, että miksi me päästy mukaan, vaan se olisi ihan selvää, koska ei se niin vaikeaa voi olla kehittää niitä, että mikä on ratkaisevaa. Joo, varmasti pystyisi kehittämään, ja niitähän onkin ollut jonkinlaisia tietokonemalleja, mutta jos ajatellaan tänä vuonna esimerkiksi välähdys, niin tuskin olisi semmoista niin kuin rankingia ollut, millä se olisi päässyt mukaan. Olisi päässyt, me ollaan tehty jo tämmöinen systeemi. Joo. Mutta aina on sitten taas joku tämmöinen, että on vaikka joku hallitseva kuningas, joka ei ole päässyt kilpailemaan siinä vuonna kuin vaikka jonkun yhden kerran. Niin se on ihan oikeasti, totta kai siihen pystyisi jättää jonkun villikortin mahdollisuuden tai tämmöisen, mutta kyllä, tuommoisia pitää miettiä. No niin, me voidaan aloittaa tästä alkuun, että me kehitettiin, tai Tuomas Pekonen tätä kehittänyt, koska hän sanoi, että hän oli aika pitkään kotona, että hän mietti tätä, millä tämä tehdään. Että viime vuoden ilmoittautumispäivästä vuosi eteenpäin, paljonko hevonen on juossut rahaa, eli tulee viime vuoden kunkarit tulee silloin mukaan. Että jos sä oot ollut viime vuoden kuningas, et ole kertaakaan tartanut, niin ne rahat on mukana tässä rankingissa. Sitten ajat, ja ne suhteutetaan, siis täyden matkan voltti ja mailiryhmät, ne ei ole niin kuin vastaavat, vaan siihen otetaan. Niin kuin ymmärrät, että jos menee 22.6 täyden matka voltti, niin se vastaa 19.6 ehkä mailin ryhmässä. Tehdään tämmöinen taulukko. Ja sitten, tämä ei pelkästään riitä, mutta sitten täytyy olla tämä päivän kunto on kuitenkin aika oleellinen asia. Ilman muuta joo, päivän kunto pitää huomioida, mutta että sitten taas rahahan on helppo kerätä, mutta joka vuosi on tämmöisiä nousukkaita, varsinkin tammoissa, että ne lähtee tosi pienellä voittosummalla vuoteen ja tienaa vaikka 20 000 siinä vuoden aikana. Sitten on tämmöisiä tyyliin sekoittajia, joka juoksee koko ajan kaikkein kovimpia kisoja, ei saa sitä rahaa. Että se ei ole mustavalkoinen, mä oon tätä 15 vuotta miettinyt, mutta siitä pitää keskustella. Niin, mutta me tehtiin tämä lista ja siinä Oreissa oli 9 ensimmäistä oli aivan samoja, mutta sitten olisi Perttusen Tapsatahti olisi tullut mukaan. Kuka siitä olisi pudonnut pois? No kuitenkin, mutta se löi aika hyvin yhteen, että kun me sitä, ja siinä olisi niin kuin selvä, en mä tarkoita, että tämä on se oikea, mutta että just, että olisi se rankingi niin, että jäisi nämä spekulaatiot sitten pois. Joo, ja eihän niin kuin nykyiselläkään mallilla, niin eihän se ole mikään yksi ja oikea valinta, että sehän on hirmu, aina ollaan jossain rajatapauksissa, eikä jälkikäteenkään voi sanoa, että oliko joku valinta oikea vai ei. Mutta esimerkiksi tänä vuonna just joku Elias Intomieli välähdys. Molemmat oli semmoisia, niin kuin, mitä keskusteltiin, että kuuluuko vai ei. Ja eilisen perusteella nyt taas voi sanoa, että kuuluu. Kyllä. Mitä palautetta on muuten tullut tästä, kun tänä vuonna ensimmäistä kertaa oli kuitenkin se muutos, että kumpaankin sarjaan saattoi saada kutsun ennalta 3 hyvin menestynyttä Oritta ja Tammaa. Et onko siitä tullut millaista palautetta? No siinä asiassa oikeastaan kohderyhmänä oli vähän niin kuin raviurheilun ulkopuoliset ihmiset ja alueelliset mediat ja kaikki tämmöinen, ja se onnistui ihan nappiin. Että vaikka niin kuin kaikki ravi-ihmiset tietää, että totta kai Jokivarren kunkku tulee valituksi tai Viitteri tulee valituksi, mutta että sitten kun se niin kuin julistetaan ja siellä alueella media kiinnostuu ja ihmiset kiinnostuu, niin se palvelee sitä asiaa tosi hyvin. Ja kyllä se ehkä pikkusen sinne taustajoukoillekin, vaikka se on varma se paikka, niin se on kuitenkin niin kuin
varma sitten. Niin. Kävikö mielessä, että olisi kutsuttu välähdys jossain vaiheessa? Ei, koska välähdyshän tuli niin kuin tavallaan myöhään, se teki sen haamoa ja aika myöhään Mikkelissä ja muuta, että se ei ollut vielä avoimiin lähtöihin noussut, että se siinä onkin, että jos tehdään niin kuin tavallaan semmoisia näkemyksellisiä kutsuja, että valitaan niin kuin niiden selvien ulkopuolelta, niin sitten herää taas ne spekuloinnit ja se päivän kunto voi niin kuin menettää, että ehkä pelaisin siinä mieluummin varman päälle. Tässä olisi saattanut käydä niin, että välähdys olisi pudonnut pois, mutta jos olisi kutsuttu, koska sehän haluttiin ehdottomasti mukaan. Joo, kyllä, mutta että ihan hyviä spekulointeja. On puhuttu, että meillä on pitkiin aikoihin kovatasoisin Suomen hevosten kaarti kokonaisuutena, varsinkin niin kuin Oriiden puolella tilanne on aika kova. Miten sinä analysoit sitä, kun seuraat asiaa myös niin kuin tilastojen kautta? No joo, nyt on tosiaan Suomen hevosta ottanut niin kuin semmoisen selvän askeleen eteenpäin. Et jos ajatellaan niin kuin kansainvälisiä lähtöjä, että suomalaiset ei ole moneen vuoteen pärjännyt näissä Elitloppet viikonloppu ja Oslo GP viikonlopun lähöissä. Tänä vuonna tuli kaksoisvoitto ja ihan uusille sekuntiluvuille on niin kuin menty nyt. Ajatellaan jotain Nordicin tapahtumaa, niin mäkin ajattelin etukäteen, että totta kai ruotsalaiset ja norjalaiset tulee ja vie kaiken. Niin meillä olikin yhtäkkiä niin vahvat Suomen hevoset, että sieltä ei uskallettu tulla. No just tämä Härmän lähtö, niin pieni pelko tietysti, että vaikuttaisiko niinku kuninkuusraveihin suosioon, mutta ainakin tässä vaiheessa voi sanoa, että ei ollut mitään merkitystä. No joo, että nythän oli niinku vähän tässä viime hetkellä kunkkareihin oli sitä, että jääkö jotain pois, mutta ei onneksi jäänyt, eli ei vaikuttanut, mutta on siinä onneksi sitä aikaväliä tarpeeksi pitkään. Joo, kyllä. Otetaanko myös mukaan keskusteluun nyt tämä lämminveristen isoimmat kisat tältä kesältä? Nyt on ollut keskustelua tästä että alalla, että pitäisi suosia kenties enemmän kotimaisia hevosia. Mitä arviot siitä asiasta? Niin, nämä meidän muutamat yksittäiset kansainväliset suurkilpailut. Meillähän ei niitä montaa ole. Finlandia ajoi Kimi GP, Seinäjoki ajoi Sandmisel. Ja silloin kun puhutaan, niin kun, että halutaan järjestää kansainvälistä huippu-urheilua, niin se että niin kun ulkomailla vastaavat lähdöt on totta kai avoimia kaikille. Ja jos Suomessa riittäisi taso, niin meidän hevost pääsisi sinne mukaan. Niin se olisi vähän takaperosta järjestää niitä silleen, että sitten rajoitettaisiin niitä ulkomaisia. Mutta esimerkiksi Kymi-GP:ssähän on säännöissä jo määritelty, että on Suomessa syntyneelle yksi paikka. Ja se on viime vuosina toiminut tosi hyvin ja se on mun mielestä hyvä sääntö. Mutta joskus on ollut semmoinenkin, että on niin kuin tullut selvä B-sarjan hevonen sinne. Mutta mä oon sitä mieltä, että pitää ottaa kaikki hyvät ulkomaiset hevoset ehdottomasti mukaan silloin, kun näitä järjestetään. En mä sanonut mitään. Sä et sanonut mitään, niin. Mutta entäs sitten, jos ajatellaan sitä, että onko se sitten taas kovin mielenkiintoinen se lähtö, jos siinä sitten on niinku vaan kuusi, niin kuin nytkin Michelissä kävi sitten loppujen lopuksi, että ei saatu edes sitä täyttä auton taustaa, että olisiko se sillä lailla sitten kuitenkin parempi, että olisi myös täytettäisiin vaikka niin sanotusti ne paikat sitten niillä kotimaisilla. Niin, se on se kääntöpuoli justiin, että jos tulee vajaa lähtö tai tulee semmoinen tunne, että nyt ei niin kuin suomalaisten taso riitä tässä, mutta että kyllä mä niin kuin sanoisin, että silloin kun puhutaan absoluuttisesta huippu-urheilusta, niin silloin mennään niin kuin se urheilu edellä mahdollisimman pitkälle. Mutta toisaalta sitten taas, jos meillä on potentiaalisia hevosia, joilla vaan näissä omissa kisoissa ei tietyllä tavalla ehkä ole riittävästi haastetta, niin ei synny niitä sitä kovaa kokemusta eikä kovia aikoja. Eikö se puoltaisi myös tämän kokemuksen hankkimisen kannalta? Ihan varmasti. Ja kyllähän käytännössä niin kuin esimerkiksi Finlandia ajo, niin ainahan siellä on suomalaishevosia mukana. Että kyllä se turvataan ja kyllä se toimii. Että toki se, että nyt viimeiset vuodet, niin aina näissä kaikissa lähöissä ne voitot on mennyt ulkomaille, niin onhan se tylsää. Että kyllä mäkin haluaisin, että suomalaiset siellä voittaisi ja pärjäisi. Mutta se on kilpailua. Onko Suomi tarpeeksi iso maa järjestää 4 kansainvälistä kisaa? Että kuitenkin raviurheilukartalla me nyt ei olla kauhean johtava. Joo, kyllä se varmasti ainakin maksimi on että viimeiset vuodet noi on hyvin kantanut ja Seinäjoki ja Kymihän niistä on tuoreimpia ja ne on niin kuin noussut henkiin ja pysynyt hengissä, että kyllä mun mielestä toi on niin kuin aika hyvä kattaus tällä hetkellä. Niin. Okei, jos mennään tuohon eiliseen päivään, niin no toi Tammalähtö ei nyt ehkä sillä spekuloida, mutta jos me ruvetaan tässä nyt katsoa tätä lähtöä, että mitä tänään tapahtuu ja minkälaiset kuva sulle jäi tästä lähdöstä, että jos mennään tästä järjestyksestä, eli Köppinen. Köppinen on kovassa nousukunnossa ja eilenkin näytti sen ja kiri kolmatta rataa sieltä. Ja kyllä se tässä maililakin mukana pysyy, että pitkällä matkalla se voi olla tosi tosi korkealla. Eli Köppisellä on mahdollisuus uusia 2 vuotta takainen kunkkupaikkansa? Ihan varmasti on. Kamri?
Kamri laukka, sillä oli näköjään, huomasin tänään netistä, niin ollut varusteongelma, että kainalosuojako sillä, joo, niin tota, se on myös kunnossa, ja nythän se avaa tuosta lujaa totta kai, ja saa asemat, ja kyllä sekin sen pitkän matkan menee sitten. Kolmannen on Hullumies. No Hullumies oli eilen. Hullumies oli pettymys eilen, että tota, ei ole ehkä parhaassa vireessä. Ja tyhjeni varmaan siellä lähdön uusintaan, että kun se on aina niin virje sitä auton takaa, niin turhaa tuli se pieni spurtti. Se on just näin, että se haittaisi kyllä sitä. No, mutta välähdys. No oli hieno väriläiskä, voi vitsi, että niin kun sekä mies että hevonen, että jokivarren kun tulee rattaille, niin ei puhettakaan, että mulla on hevonen, jolla mä ajan keulasta. Niin. Se näkyy siinä uusinnassa tosi hyvin, että kunkulla ei ole mitään jakoa keulaan, että välähdys lähti kyllä niin helposti. Joo, kyllä. On se, että tota, just tämmöinen hevonen, joka ei aikaisemmin ole näitä vastaan juossut, niin sitten se näyttää heti, että tänne se kuuluu. Millä tavalla välähdys voisi olla kuningas? Mitä pitäisi tapahtua tänään? No aika paljon pitäisi tapahtua, että ensikertalainen hevonen ja muuta, että tota, mutta ei se mahdotonta ole. No sitten jokivarren kunkku, mikä kuva jäi? Katoin sen nyt tosi monta kertaa vielä sen lopun ja kyllähän se jomppa siinä haki toiselle radalle siinä loppusuoralla ja kyllä sillä siinä kohtaa ainakin oli voimia tosi paljon, että en osaa siitä maaliin tulosta sanoa sitten, että se ei, eihän siinä kannata yrittää mitään hirmuspurttia enää ottaakaan sitten siinä kohtaa, mutta että siinä ihan ensimetreillä niin kunkkuhan oli välähdystä nopeampi, että se meni siihen jonkun puolen hevosen mittaan eilen ainakin, niin mun mielestä kunkku juoksee nyt on mailin keulasta. Niin, tähän liittyen vielä se, että keskustelin aamulla Antti Ojanperän kanssa kunkun tilanteesta, niin hän sanoi, että heitä lähinnä harmittaa Jompin kanssa se, että Jompi nosti yleensä sille toiselle, että siinäkin meni turhia metrejä, että tämä on niin metripeliä sitten loppujen lopuksi. Niinhän se on, että kun kymmenyksistä puhutaan ja joskus on niin kuin tasatuloksia ja muuta, että se on tämän kilpailun se suola. Puhuitteko te mitään siitä, että kun hän väkisin meni sinne keulan selkään? Ei me siitä puhuttu. Ei hän sitä kommentoinut. No niin, ja sitten listaa. No oli hienoa, että Vitterikin nyt sitten taas nousi parhaimmilleen ja pystyi voittoon tulemaan, että mikä ajaa tänään tosi fiksusti, se tiedetään jo nyt, että ei tule ylimääräisiä metrejä eikä ylimääräisiä spurtteja, että kyllä mä uskon, että se venyy niin kuin sinne jonnekin kolmen paikkeille kokonaiskisassa. Äsken kun sanoit jokivarren kunkkuaitaan maili keulasta, niin et huomannut, että siellä on maratti sisäpuolella? Joo, siis Marattihan siinä niin kuin pystyisi kiusaa tekemään, mutta tässä kuitenkin ajetaan kokonaiskisasta, että totta kai se päästää kunkun sitten ohi. Niin, no tästä vähän eri mieltä. Sekin on tämän lajin suola. Sitten meillä on Suivikas, joka lähti hyvin, mutta sitten hiipui ja loppusuoraan no, kuitenkin. Joo, en tiedä, oli pettymys siinä lopussa, että aika pahasti loppu vauhti kesken, mutta en tiedä, olisiko sillekin se uusinta jotain vaikuttanut, mutta Suivikas on niin kokenut hevon, että kyllä mä uskon, että jos ei siinä mitään niin kuin oikeaa ongelmaa ole, niin kyllä se palautuu tälle päivälle. Eli ja Sintomieli? No, siinähän oli, jos katsoo tarkkaan sen videon, niin mitä kierrosjäljellä tapahtuu, kun Elias meinaa syödä Moilasen. Napata Moilasen kypärästä palan pois, että nyt on ainakin hevosella niin kuin tappajameininki päällä, että olihan se mahtava kiertäminen ja tota, se on niin kuin vähän jäänyt piiloon tämä hevonen koko vuoden, että se on tehnyt oikeasti kovia juoksia noissa kaikkein kovimmissa lähöissä ja hyvä, että tuli edes valituksi ja hyvä, että tuli. Kyllä. Vähän jäi, ei mitään pahaa, että Vitteri voitti, mutta vähän jäi semmoinen tunne, että Elias olisi saanut voittaa tuon lähdön eilen. No olisihan se ollut kaikkien äänkojen potti, mutta tuota, tiukille meni. Tosi, että ei nähnyt kyllä, että kumpi se lähdö voitti. No vielä, jos mä kysyn vielä kerran, kuka on kuningas iltapäivällä? No kyllä mä luulen, että se jokivarren kunkku on se kuningas sitten, että sillä on kuitenkin se tarvittava rutiini siihen. Jos mä sanon, että välähdys ja Köppinen, niin lyödäänkö jokilainen Veikka? Mä saan valita kaksi ja sä yhden. Eikö mä en saa valita yhtä? Joo, totta kai vedonlyöntikin kuuluu tähän hommaan. Että eilen vahvisti mun mielestäni välähdystä ja Köppistä. Niin, kumman sä otat? Eikö mä saan kaksi, kun hän saa noin suuren suosikin. Ei, kun kato, me voidaan jakaa ne. Mä niin. Sanoisin kans niistä jompikumpi, mutta kumman sä otat? Ei, kun mä otan molemmat. Turha yrittää. Joka tapauksessa kuninkuusravi päivä on pistetty tänään käyntiin. Kiitos Jukka Niskanen. Jännittävää päivää sinulle, meille kaikille. Kiitos paljon. Kiitos.